Joo, nyt tulee videoa. Nostapas. Älä lähelle tuo. Hyi kauhia. Jostako tommonen täällä mauka heittää? Hui kauhia. Et tuo sitä Ei. tänne. Elää saatana tänne venneeseen. Nosta sitä. Hui. Hirviä. Nostata saa pois. Jostako tämä täällä? Ei se on tuota noin. Anna olla, ei se haittaa. Se haittaa. Kauhia. Saisitko se sitä mitenkään? Joo, saa. Tapettua. En minä tätä tapahtuu. Pakkona se uima. Lupaa uima, että joku saa urhea. Ja Makke taas asialla. Voi ettäkö me oltais oltais Mihin äkkiä pois? Ei saatana, jos se hyppää sieltä. Mitä sitten? Ei vittu, Enni vaihdetaan paikka. Onko se kiinni? Onko se on vaarallinen tommonen? Elä, ei ota äkkiä. Ei, vittu. Ei, helvettiin se. Ota saatana. Maukka. Äkkiä. Ei vittu. Hei, ota helvetti, et saatana puolta sitä mun päälle. Hyi vittu, en lähde ikinä kalalle. En. Hyi. Ei, heitä se siellä. Heitä se. Anna mennä se Make. Ei perkele. Ei. Apua! Paa se koko helvettiin rakotiili sinne ja ei vittu! Anna! Auttakaa! Ei helekatti! Ei tämä... Onkohan mulla kusi housussa vai? Ei tämä ole totta. Mutta ei vielä, ei saatana se vielä elää. Tee jotakin. En lähde ikinä kalalle. On. Katsokko se lentää tuonne maukka heittää ne tossa. Etteikö saatana luikata? Se kato nyt on rauhallinen, mutta se voi vielä saada siitä tilti. Mihin vittuun tässä istuu? No niin, Makke on irti ja... Nyt varo, ettei se puraase sua. Elä päästä vaan tänne. Saatana. Huhhuh. Ei herra jumala. Mutta miten tästä löytyy tästä kamerasta video? Minäpä katson tämän yksi uisti on vielä täällä. Huhhuh. Mietin missä tämä on kiinni, tuo on vissiin tuolla venneessä. Tai moottorissa. Oi helvetti. Oikeasti noita on olemassa näköjään. Eihän tuo ollut edes iso. No, oli se.